Tämä on kotimme maapallo. Siellä asuu työtä tekeviä ihmisiä, joilla on ideoita. Ideoista syntyy innovaatioita. Parhaita innovaatioita kehitetään yhdessä, jolloin ne alkavat tuottaa pääomaa. Tämä yhdessä tuotettu hyvä ei kuitenkaan jakanut tasan. Suuri osa voitoista kasaantuu jo ennestään rikkaiden haaviin. Pääomaa voi tuottaa monella tavalla. Tällä hetkellä voittoa tahkotaan ympäristöstä ja ihmisistä välittämättä. Sokea voiton tavoittelu saastuttaa yhteistä maapalloamme ja suurella osalla työntekijöistä ei ole kunnollisia työehtoja. Politiikka on yksinkertaista. Sillä luodaan raamit kasvulle sekä kriteerit yhteisen hyvän jakamiselle. Tule mukaan, vaikuta ja äänestä.